Vetpöyriäri, rakkaat isänmaan ystävät, kuppikahvia. Mietin tässä veteraanien sydämessä, jos menetämme isänmaamme, sotien veteraanit on tehnyt isänmaan eteen töitä, taistelu rintamalla, Karjalan kannaksella, niin Suomi-neitoa ei enää ole. Mikä on Pohjoismaa Suomi? Ei anneta tätä Suomi-neitoa muille maille, vaan pidetään itsenäisenä, sama kuin työpaikat. Suomi saa pysyä itsenäisenä ja kotimaamme Pohjoismaana. Mistä tunnet sä rakkauden isänmaan? On sitä mieltä, Suomi ei NATOa. Veteraanit joskus sanoivat, jos menemme NATOon, se on meidän isänmaamme loppu. Vetpöyriäinen, kultaista isänmaan aikaa vielä kun voimme. Muistakaa lukea sotien veteraanien sanoja ja noita kenttäpostia. Ne on tehnyt tämän aiteen töitä. Olen itsekin ollut soittokunnassa mukana tuolla Porissa. Ja hoitamassa tarvittaa hoitokodikeikat. Tässä on omat uudet kuvit päällä. Tekee mieli tuonne laivalle mennä soittohommeen. Tehdä jotain iloisempaa musiikkia. Airosta laittaa hoitokoteissa ja muissa. Että on sitä mieltä, että pidetään Suomi-neito itsenäisenä, ei NATO. Työpaikat Suomessa, jokaisella asunto ja muut. On sitä mieltä. Oi maamme Suomi synnyinmaa, oi rakas sotaveteraanit, aloitat teille lämmin sydän isänmaa. Lämmin sukupolvien on isänmaa tuo lämpöinen rakkauden alttari, on lasten sukupolven tuo lasten. Lasten lapsille lauluaiheet rakkauden, on isänmaamme tuo lämpöinen. Nalle Puse halaa lapsia, on Suomi-neito lasten kotimaa. On Nalle luppa korva seikkailee Suomi luonnossa, niin lapset tykkää, että kotimaa on puhtoisaa, on pidetään rakkaat ystävät, lapset hyvinä. Rakkauden kodin kynttilä lämpöisi liekin, on isänmaamme sydän tuo lämpö rakkauden. On kultainen tuo lasten sydän lämpöretkien, on alle luppa korva seikkailee taas. Lasten syys retkien tuolla onnon helmassa on lämmin Suomi rannat tuo kotimaa tuo lämpöinen. Järvet ja puhtaat meret kuluttaiseen on lasten sydämeni lämmin hertainen. Kun isänmaamme on rakkauden kodin tuo hellytä lämpöä sukupolvelle. Nähdä ja kuullaan jossakin vaiheessa rakkaat ystävät. Heltä lämpötä arki laamiin. Ollaan kuulolla ja kippikuppaustat kahvia. Pieni info tähän asiaan. Rakkauden kotimaa. Laamiin juu. I love you.